kaikki teho moottoreihin, koska tällä laitoksen ilmassa pitäminen voi vaatia vähän se. Kummalla puolella tuota tornia me nyt ollaan? Mä luulen, että me ollaan se yläpuolella. Gee, thanks. Niin, tää on onneksi tällaista rauhallista aluetta. Joo. Sulle, mutta ei pilotille. Osin. Mä ehkä kääntäisin tän ympäri. Mä olisin just tulla kattoo ulkokamerasta. Vähän niinku kannustaa. Jos sä oot tornissa, niin sä oot varmaan mahatornissa. Näköjään. Kyllä joo, sä oot Juuri mahatornissa, mä olin huomasin, äsken kattotornissa. Nyt tuli Niin paljon paremmin silleen ympäri. Mä näköiseksi ajattelin, että meinasitko, että 180 astetta niinku silleen vaakasuunnassa. Ei, siis silleen me ollaan ihan hyvin. Hurstonin torni, joo, se on suunnilleen mihin me ollaan menossa se. Toi on se spaceportti tossa alhaalla. On se about siinä alla, kun katsoo tuolla on toi Hurstonin torni. Ainakin mulle tuli äsken myöskin, että landing complete, have a nice day. Juu, niin tuli. Joo. Tupputellut liikaa niin tällöitä pilviä. Onhan tää melkoinen möhkö laskeutua tänne kyllä. Ja myös maksaa. Että täällä on myös painovoima. Nostaa täältä pois. Joo. Se on ihan helvetin hidas operaatio, joo. Emme ehkä olla liian lähellä noita rakennuksia. Mä mietin, onko se bugi vielä, että jos menee liian lähelle pilvenpiirtäjää, niin katoo trusterit. Niin, joo, siis jos menee noita joitain rakennuksia liian lähelle, niin voi hyvinkin olla, että painovoima moninkertaistuu. Millä mä sen opin? Oliko siellä karakilla tai jollain, ja sit mä olin silleen tipuin kuin kivi. Eikö niissä ollut joskus noissa skyscrapereissa, että kaikki tippuu sen, kun lähti siihen? Joo. Jep. Se spaceportin kyltti saattaa olla likellä. Sun vasemmalla. Saatat lentää siihen. Ota saatana ylöspäin tätä lehmää. Meni just ohi. Joo, tää vektori on vaan vähän tämmönen, vaikka meillä on V-toli päällä, niin tää vajoaa täällä niinku hyvää vauhtia tää laitos. Sitten siinä on näköjään tommonen hemmenin nostohurki siinä avoimen luukun vieressä, et kannattaa sitä vähän varoa tällä vektorilla. Tässä on semmonen juttu, että mä niinku teen kaikkeni. Se on tulossa siihen suuntaan. Boostaa saatana kovempaa. Boosti on loppu. Hyvä tulee. Tämähän menee hienosti. Tuli niinku maa vastaan tuolla. No, ovet menee kiinni. Musta on hyvältä. Se on upea, kun näkyy hiekka tuolta pohjalta, että me tultiin aika